hieno esitys, Kalle. Mistä tää musiikki on peräisin? Tää on Resis Posse. Onko oikein sulla paljon erilaisia sanotuksia jo takataskussa? On. Resis Posse. No, tuossa sulla oli tärkeitä teemoja tuossa sanotuksessa. Siinä on niinku koulukiusaamista ja... Resis Posse. Ja entäs sitten sanat? Ootko itse sanottanut? No joo, kyllä. Olen Posse. Mistä sä nyt saat ne kaikki ideat? No joo, Posse. Kirjoittaa mulle sanoja ja sitten mä niin Posse siihen päälle.